Mitä tapahtuu jengi? Hetkonen. Mistä mä oon kuullut tää biisi? Tää kuulostaa niin tutulta tää biisi. Ihan tutun kuulonen biisi tää on. Ei ihme, et kuulosti tutulta. Se kuulosti niin tutulta, että mä muistin ton biisin muuten, hei. Aik hyvä, hei. Mä muistin ton biisin, missä se on tullut. Mut joo, moikka.